Mulla on siis lapsenlapsi. Sehän on ihanaa. Kerro mulle heti kaikki hänestä. Elias on semmonen mainio 8-vuotias pikkukundi. Ikäistään vähän viisaampi, tykkää kaikista tiedejutuista. Elias. Se on kaunis nimi. Ja 8. Miten on mahdollista, että mä kuulen hänestä vasta nyt? Koska mä oon tutustunut itsekin Eliakseen vasta ihan hiljattain. Cindy antoi sen adoption silloin, kun mä joudun eka kertaa linnaan. Cindy on siis pojan äiti. Ensin sä et puhu mulle koko Cindystä mitään. Ja sitten paljastuu, että te suunnittelitte perhettä yhdessä. Me ei suunniteltu mitään. Se oli vahinko. No mites Elias suhtautui, kun sen biologinen isä yhtäkkiä ilmestyi paikalle? No en mä ole vielä saanut kertoa, että kuka mä oon. Sitä paitsi Eliaksen elämä on ihan raiteillaan ilman isääkin. Joo. Mistä ihmeestä nämä poliisin kummalliset epäilyt on sitten saaneet alkunsa? No Eliaksen äiti oli kuullut, että sen poika oli viettänyt jonkun vieraan miehen kanssa aikaa. Mutta eihän siltä pohjalta voi vielä ketään epäillä. Ei. Mutta sitten oli yksi tilanne kellarissa. Mikä tilanne? Elias oli tapellut ja kastellut vaatteensa, eikä se halunnut mennä niistä märissä vaatteissa kotiin, joten mä lupasin kuivata ne. Niin? Lasse Siivinen sattui tulee just sisään silloin, kun mä laitoin puolipukeisen Eliaksen jalkaan laastaria. Ja Lasse ja Paula on tietenkin juurunut sen ympäri kaupunkia. Niin kai. Miksi et sä ole selittänyt kenellekään, mistä tässä todellisuudessa on kyse? Koska mä en halua, että joku kyttä kertoo Eliakselle ja sen äidille, että kuka mä olen. Mä haluan tehdä se itse. Miksi et sä voi soittaa niille? No ei anna käyttää täällä puhelinta. Eihän tää juttu sitten ratkea ikinä. Ei niin. Mikä Eliaksen äidin nimi on? Meri Viiksted. Miten niin? Entä osoite?